Mä en ois tiennyt tällaisesta kaupasta. Olisikohan täällä jotain kenkiä, varusteita, housuja? Onko täällä kaikkea? On. Täällä on kaikkea mielenkiintoista. Ja suhteessa niin halpoja, kaikki pinsettejä ja sellaista teknillistä. Mä ajattelin, mistä säkin voisit kiinnostua. Kuka tät pitää pystyssä? Tää on joku, tää ei ole armeija, mutta joku vähän sellaisia siihen suuntautuva joku yhteisö tai joku tällainen. En muista mikä, mutta sellainen niin kuin ylijäämäkauppa. Et mä oon käynyt täällä varmaan 3-4 kertaa. Kato fillareita, armeija no, fillareita tarjolla. No joo, täällä on kaikkea mukavaa tossa. Noi on niin raskaat polkeet, mä en tollasta ottais ilmaisiksikaan. Tai en mä tiedä, kyllä tollasella varmaan liikkuu, mutta on toi aika rankkaa meno. Kestäviihän nää on. Joo. Paljon tässä on niinku hinta? Mustalla tussilla. Onko se niinku 52 euroa? Pientä laittoa, mutta niin on niin. Onko tos vaihteet? Ei. Miksi tuo keskiö näyttää jotenkin niin paksulta? Onko se jotenkin vahvistettu, kun se on noin saakeli iso? Meillä on samanlaisia. On ne pikkueroja, mutta on ne mun mielestä ketjusuojat vähän puuttuu kaikista. Melko joutuisi hioa ihan täysin kaikki. Niin, jos haluaisi vimpan panolla. Mutta onhan tuolla noita tossa tarjolla. Siinä olisi kenttäpuhelin. Mikä tää on? Tää on joku kuorimalla juttu jotain. Eikö, onks tää tällainen, kato, sä mies hyppää katolta, niin se narru menee tuossa, se jarru. Tästä sen vaan. Onks tää niinku niitä langalla toimii niin vehkä? Onks tää niitä sitten jätkät peteli pyllyhomeessia jossain? Joo. Sitten on tuo taskulampu ja näitä armeijamallisia. Sitten se nukkuu huonosti. Sotilaspoliisi kypäriä kympillä. Kato jatkojohtoja. Suojanaamoja. Tää on muuten hyvä kaapeli, tää kumikaapeli. Se kestää pienen niin. Onks tossa antenne? Markka 7. Maadotussauva. Mä katsoin, että onks tää jotenkin antenneet. Maadotussauvahan se on näköjään. Ai, kyllä täällä on. Monen näköistä tavaraa on tarjolla. Kato, avaimia. Ne on vähän niinku pikkasen ylihintaisia. Sitten täällä on työkaluja, hylsyjä ja täällä on jossain näitä erikoisjuttuja. Onkohan se nyt 250 vai 2... No ei se 250, on 25. On 250 se varmaan. Joo. Mikä tää härveliä? Tää on lamppu. Se on joku ledi. Selkeästi. Kato juotin asema. Kärki puuttu. Tossa on joku kärki tarjolla. Hei, täällä on kesto kärki vielä, näet sen. Ihan uusi. Kyllä. Kato. Täytettyjä meissä. Vähän tuota kulahtaneen näköisiä. Eihän silloin väli, jos hinta on kohdallaan. Euron pala. Mikä tää muuten? Mikä tää härveliä? Onko tää joku lamppu? Lamppuhan se on. Joo. Tää, niin. Mikä tää on tää? Puristetaan johtokin. Joo. Kaiken näköistä täällä tarjolla. Kaiken näköistä täällä on tarjottimella. Yhtä sun toista. Yhtä sun toista on. Ai täällä on on näköjään. Miten, mihinkä tästä kytketään johto? Ei jaksa tutki. Täällä on melko erikoisia. Polttoainesäiliöitä. Erikoisia juttuja. Kato, vanhoja kunnon jerrykannuja. Ne ei ole kalliit, 13 euroa. Joo, tossakin ihan käyttökuntoista. Niin on. Eikä tällään, mulla on tän tason jossain, mä en muista missä, niin se on vähän tolleen kulahtanut, mutta ainahan ne on vähän kulahtanut. Hei, tässä on tota tos olisi isompi kannu.
Niin se on muovia, ei. Kyllä se pitää. Pilserin sähkösuojattu 1000 volttiin 17 milliä avaan pyörän. No en menisi käytettynä käyttelemään 1000 voltin jännitteestä tollasta. Tässä on suojaus. Joo, joo, niin on. 1000 volttia. Joo, mutta siinä on jo nirhautumaa ja sun muuta. Sieltä voi ihan oikeasti jostain hiushalkelmasta tulla kynsille. Pilserin Saksalla. Kiitos, pääsis suksimaan kuuseen. Kyllä täällä monennäköistä tarviketta näyttäisi olevan. Sitten on näitä maastopukujuttujakin olemassa. Maastopukuja on vaikka kuinka jo paljon. Jatkojohto, heikko virta. Mutta on kyllä on tosi heikko virta, kun on näin. Oh, ei tää on varmaan kuin 1,5. 1,5 toi. Tossa on jo vähän parempaa. Siinä on jo heti parempi hintakin. Parempi hintakin on heti siinä. Nää on ihan järkeviä nää. Pasi, sun tahti. En mä tollasia takkeja nyt halua. Sano tällainen. Joo, en mä nyt tollasesta kiinnostu. Kympi. Niin, kyllä kyllä. Nää on aitoja. Tässä on jopa uusia, kato housuja. Sarkahousuja on tässä. Kyllä täällä monennäköistä tavaraa on. Kannattaa ihmiset tulla tänne. Siinä on kompassi. On täällä varmaan kompassiakin jossain myös. On varmaan. Joo. Onhan tässä. Mitäs täältä löytyy jotain kivaa? Mitä nää on? Solkia, vöitä. Kaminan luukkuja. Mikä toi värkkiä? Onks toi joku tankkausjärki? Joku johonkin. Kumi. Tällaisia alipaneletkun juttuja. Jaa. Hei, tämä on mielenkiintoinen. Mikä hän on? Switch all power supply. Minkä poveri tää on? Häh. Tää on jonkun värkin power. Melko erikoinen. No se on työnnettävä vaan semmoinen. Systeemi. Onhan tässä näköjään kaiken näköistä kamaa. Kiskon, onks tää... Tää on moderniks tää nyt. Mitä tos lukee? Nyt ihan tarkkaan ottaen näin. En jaksa googlettaa ja katsoa, mikä se on. Onko se pelkkä VLAN-tukiasema? Tää saattaa olla pelkkä VLAN-tukiasema tämä. Semmosta. Melko mielenkiintoista. Oho. Oho. Mielenkiintoisen näköisiä juttuja. Niin no. Kaasupistoolin 5 euroa se vyölle, mikä saa. Puulaatikko. Semmosta se on. Onhan tässä monennäköistä. Sitten on näköjään tässä kirjallisuusosastoa. Köyttä on tarjolla ja että tällainen tapaus tällä kertaa. Täältä löytyy tällaisia kamoja ja mikä tää? Onks toi joku starttimotto? Ei oo. Mikähän tää on ollut? En tiedä mikä on ollut. Kato lama tulos. Siin lukee jotain. Paha lama tulos, paksu ja köys. Niin on, sellainen me tarvitaan. Joo! Kato aggregaatteja. 280 kappale. Korjattavaksi. Kun ei tiedä mikä siinä voi olla, että siinä haistaa sitä itseään, jos tota menee.
Joo, tällainen putiikki löytyy täältä Hämeenlinnasta. Tervetuloa itse tutustumaan, jos aihe kiinnostaa. Tässä muuten on oikeasti sellainen laatikko, että löytyy Philipsin putkia. Tällaisia TL-93, en mä tiedä, onko ne samoja kaikki. On ne. Tämän kun videon laittaa, niin näitä ei muuten kohta enää täällä ole julkisuuteen. Philipsin putki. Hehkulamppu. Ei ole ihan uusinta uutta tääkään. Uusiahan nää on. Niin toi on vielä äänestä päätellen kunnollinen, että se ei ole se muovi. 32 ampeerinen vitosella. Niin kyllä. Jonkun jutun hiiliäksi. Joo, siinä on hiiliä. Minkä hiiliä nämä? Uusia. Uusia startin tai laturin jomman kumman. Kyllä täältä saattaisi löytyäkin ihan sellaista hyödyllistä. Nämä saattaa olla jollekulle kultaakin arvokkaampi. Löytyy Hämeenlinnasta. Leikkausveitsi, kato. Yleiskaala. Niin, kyllä. Sitten tällaiset isot tuurnat, 50 senttiä kappale. Jees! Iloista matkaa Hämeenlinnasta. Matkailu avartaa. No kyllä se muuten avartaa, no, ihan selkeästi se avartaa. Eikö ihan oikeasti tästä saa käsityksen, kuka ei ole ennen käynyt tuossa, niin ihmettelee, mitä tavaraa niin kuin voi olla vielä jossain. Kohta on kaikki radioamatöörit, kaikki putket lähtee siihen. Joo, putki päällä. Niin. En mä tiedä Hamit, onko se noista kiinnostunut. Lähetin putkiinhan ne kyttää siellä pieni pitkällä. No. Joku putkiradioharrastaja voi olla tosi iloinen tollasista löydöstä. Aivan varmaan. Uusia putkia tarjolla.